jääkää tähän viivalle, aikuiset tarvitsin teidän apua, haetaan palloja tuolta, menkää laidalle. Ne haluais myös juosta kujan juoksua, ihan varmasti. Tehdään vaihus. Lapset, menkää reunoille, pannaan aikuiset juoksemaan. Nyt! Palloja eteen! Palloja eteen! Kolarin Kontion yhteiskunnalle tuottamaa arvoa on laskettu kansainvälisen jalkapalloliiton tai Euroopan jalkapalloliiton mallin mukaisesti ja tulokseksi on saatu 1,4 miljoonaa euroa. Junioripäällikkö Toni Tolonen, mistä tämä arvo oikeastaan koostuu? Siis tämä UEFA tekemä mallinnus, jota olemmekin saaneet palloliiton kautta ottaa käyttöön, niin kertoo siis yhteiskunnallisen arvon vuosittain. Eli Kontion yhteiskunnallinen arvo vuosittain on huimat 1,4 miljoonaa euroa. Ja se jakautuu kolmeen osaan. Siinä puhutaan taloudellisesta osuudesta, suorista taloudellisista vaikutuksista, joka on noin 600 000 euroa. Kontiolla. Sitten siinä on terveydelliset vaikutukset, noin 500 000 luokkaa, ja sosiaaliset vaikutukset, noin 260 000 euroa per vuosi. Kertoisitko tarkemmin vielä, mitä näiden lukujen taakse sitten piiloutuu, minkälaisia vaikutuksia tai asioita? No esimerkiksi terveydellisistä vaikutuksista lasketaan hyvin pitkälti liikunnallisen elämäntavan tuottamat hyödyt, esimerkiksi veri- ja sydäntautien väheneminen, diabeteksen väheneminen, monet vastaavat muut asiat. Sosiaalisissa vaikutuksissa muun muassa syrjäytymisen estäminen ja vastaavat asiat ovat siinä pinnalla. Ja taloudellisessa vaikutuksessa lasketaan hyvin pitkälti esimerkiksi huoltajien vanhempien käyttämä raha, mitä he käyttävät tähän jalkapalloharrastukseen, niin seuralle kuin tähän ympäristöön, urheilukauppoihin, pelimatkoilla, ruokailuun. Siihen lasketaan kaikki tämä mukaan. Sinä olet pitkään ollut Kolarin Kontion toiminnassa pyörittänyt sitä, minkälaisia vaikutuksia täällä Kolarissa sinä olet nähnyt tällä jalkapalloharrastuksella? No on nyt 17 vuotta junioreita valmentanut, niin ehkä niin tärkeimpiä asioita on se, että jalkapalloharrastuksen kautta lapset ja nuoret kasvaa liikunnalliseen elämäntapaan. Kun ne liikkuvat lapsena, niin ne todennäköisimmin liikkuvat myös vanhempana. Ja se on semmoinen, mitä olen nähnyt nyt paljon, että monet lapset, joita olen valmentanut silloin aikoinaan, niin ovat nyt hyvin liikunnallisia aikuisenakin. Ja muita asioita on se, että minun mielestä meidän seuratoiminta on ollut pitkään jo hyvin yhteisöllistä. Eli se on semmoista, että mitä me tehdään yhdessä. Talkoillaan yhdessä, tehdään juttuja yhdessä. Siinä on iso määrä vanhempia yhdessä touhuamassa lasten kanssa tässä mukana. Ja se on semmoinen, mitä me ollaan itse pitänyt aina tosi tärkeänä, että tämmöistä yhdessä tekemistä. Kerro vielä, millä tavalla te liikutatte kolarilaisia nyt tulevan talven ja sitten kesän aikana? Meillä on toiminnassa mukana hyvin laaja joukko käytännössä 3-vuotiaista ihan 70-vuotiaisiin saakka. Meillä on perheputista, joka pyörii nyt kansallisopiston kautta, mutta kesällä oli seuran omana toimintana. Sitten meillä on jalkapalloharrastuksia kaikenikäisille lapsille ja nuorille. Meillä on aikuisten miesten joukkueharrastukset, meillä löytyy naisten joukkueen harrastukset, meillä on harrastepalloa. Meillä on monenlaista ja koko ajan pyritään ideoimaan aina jotain lisää. Ota kiinni niitä aikoja myös. Käykö jälkeen esiin? Onko sä oppinut täällä jotakin taitoja? Minkälaisia taitoja? Mä oon oppinut jo sen karhukaverin. Ja lapu. Että minä ostan tuossa heitin, niin sitten lähetin palloa ja sitten minä otin kiinni. Niin, tosi korkealle sait heitettyä palloa ja sait kiinni. Mikä susta on jalkapallossa kaikkein tärkeintä? Kun pitää potkia. Miltä se susta tuntuu se potkiminen? Hyvältä. Miksi? Kun voi ottaa vauhtia. No, minkälaisella mielellä sinä lähdet kotiin täältä jalkapalloharkoista? No, mä asun semmoisen suunnille, koska tulee illalla Tonio ikäpäivä.